Morjesta vaan. Pitkästä aikaa ei ole tullut kuvailtua. On ollut vähän tässä näitä kaikennäköistä hommaa, että motivaatiopulaa, mutta katsotaanpas nyt, mitä täällä nyt on tapahtunut ja palataan vähän tuohon asiaan. Elikkäs, täällä nyt on tämmöstä. Ei tule varmaan kellekään yllätyksenä, että täällä on näitä veneitä, että siellä olisi taas yksi Jäppi 2 kyllästyksessä. Tässä on nyt kokeiltu uutta ainetta tuon pellavan sekaan, semmoista sinkkiä, kun sinkkinaftonaattia ei enää taho saada. Kokeiltu uutta sinkkiainetta, mutta näyttää se tuossakin ihan toimiva. Että tuommoinen olisi valmiina. Ja sitten yllättäen on täällä seuraava raato jo, tai köli, miksi nyt sanotaan, köli olisi siinä tulossa. Aloitettava siitä seuraava kakkonen sitten kakkosen kanssa työstämään. Se on vähän kiirettä näiden pariveneen kanssa, mutta ehkä se tuosta onnistuu. Sitten varsinaiseen asiaan, eli en ole muistanut, kun on tullut 1000 tilaajaa täyteen. En ole teitä muistanut, kiitos siitä. Mutta nyt muistin. Ja järjestetäänpä tämmönen pika-arvonta kaikkien kommentoinnin, ketkä kommentoi, niin niiden kesken. Eli arvonnassa on tuommoista jätepuupaloista tehty tämmönen leikkuulauta. Joku 20, mitähän se on mitoiltaan. No, alle 30, 29 kertaa. Joku 40 senttiä tuommoisen tein. On öljytty. Tuon voisin kyllä arpoa kaikille, ketkä kommentoi. Siinä on hyvät suhteet, kun ei kommentteja yleensä minun videoihin tulee, niin siinä on aika hyvät voittomahdollisuudet. Niin tuommoisen voisin arpoa. Sanotaanko, että arvotaan kesäkuun alussa, eli toukokuun loppuun mennessä, ketkä on kommentoinut, niin mä voin tuosta arpoa. Laitan tähän vähän enemmän niitä tietoja sitten. Mutta arvotaan tuommoinen ja kommentoikaa ja tykätkää kanavasta ja niin poispäin. Jatketaan siitä.